siellä isossa salissa Kötänumissa, Sveitsissä, Baselin vieressä, Dornahin kaupungissa, joka vieressä on Arlesheim ja monta muuta kaupunkia, niin ne päivät alkaa aina soitolla. Aamulla on sello ja alttoviulu soittaa isossa salissa, jonka te kohta näette sitten. Mä en ottanut koko salin kuvia, harmi, mutta siellä on muita kuvia sitten näistä tiloista, jotka siellä talossa on, joka näkyy kohta sitten ulkopuolelta. Niin sinne kerääntyy vuosittain helmikuun alussa 700 ihmistä noin. Viime vuonna oli 650 ja nyt oli 750 ja 700 oli sitten netissä seuraamassa. Ja viime vuonna oli 200 netissä seuraamassa. Että siellä on niin kuin ihmiset eri puolta maailmaa, tulee todella eri puolta maailmaa. Ja nämä on nyt sitten sen ison salin näyttämöltä. Siellä on paneelikeskusteluja ja siellä on esittelyjä ja siellä on luentoja ja siellä on eurytmiä ja siellä on sitten monenlaista puhetta. 6 kielelle käännetään koko ajan. Siellä on korvanapit suurimmalla osalla ja sitten siellä on Kiina ja Italia ja Espanja ja Englanti ja monet muut kielet. Ja se on sellainen talo, joka hetken päästä näkyy, niin mä voin katsoa kun mä en ole tottunut tämmöisiä. Milloin se talo tulee, niin se on aikanaan se 1922 oli melkein valmis se edellinen talo. Mutta silloin oli rankat ajat siellä, se tuho poltettiin. Ja Rudolf Steiner, joka siellä oli paikan päällä henkisellä katseellaan, näki sen, että nyt se palaa. Mutta ei voinut tehdä mitään, koska hänellä ei ollut lupa siihen. Sotkee tuommoiseen asioihin. Niin sitten se vaan palo. Ja siellä oli 2 kupolia ja se oli semmoinen teatteri enimmäkseen. Mutta nyt, kun se palo, niin nyt se näkyy sitten se talo, joka on tehty betonista. Se oli ihan uudenlaista tekniikkaa silloin. Ja siellä on nyt esimerkiksi 2 salia. Se, minkä te ison salin näitte, niin alakerrassa on toinen sali. Että kun se valtava iso näyttämö on sitten myöskin alhaalla tuplana, niin nämä siellä on paljon näytelmiä, mistä mulla ei ole kuvaa kylläkään, mutta siellä on tosi paljon näytelmiä, niin siellä ja eurytmiä esitetään, niin sitten siellä alakerrassa on semmoinen sali, missä voi harjoitella samaan aikaan, kun tuolla ylhäällä on sitten muuta. Ja paljon taloja ympärillä. Tämä on semmoinen lasitaloksi kutsuttu, jossa on edelleenkin biodynaamisen liikkeen keskus. Ja näillä taloilla on kaikilla oma nimensä. Ja sitten se kummallinen savupiippu, joka siellä välillä vilahti, tulee uudestaan. Siellä halutaan, että ne rakennukset kuvastaa aina jotakin. Ja tuo kaukana näkyvä savupiippu on se harmaa, se on savupiippu, koska liekit ovat tällaisia. Sitten se savupiipunkin pitää kuvastaa sitä, mitä se on, se tuli. Että ei sitä niin kuin turhanpäiten tehdä vaikeita. Pitää tehdä, koska se on tärkeää. Siellä oli kyltti, siinä tuossa takana on puutarha-alue. Tuo talo säästyi siitä tulipalosta ja sen sisällä oli semmoinen korkea, 3-4 metriä korkea puinen patsas, josta ihmiset sitten aina silloin tällöin pääsee katsomaan, joka sitten oli iso työ, sen nimi on ihmisyyden edustaja. Siitäkään ei ole kuvaa, mutta voitte etsiä sen. No sen mä nyt sen sanon, että siellä ihmisyyden edustaja patsassa niin on semmoinen asia, mikä saattaa teitä ihmetyttää. Siellä kuvataan Lucifer 2 kertaan ja Aariman on kuvana 2 kertaan, koska meidän kaikkien apunamme ja vastuksenamme on nämä 2, me kutsutaan niitä vastustajavoimiksi. Aariman kiinteyttää kaiken ja luo semmoista pelkoa ja semmoista jäykkyyttä ja tämmöistä. Ja samalla niin kuin eksyttää, on valheenmestari ja muuta, eikä halua näyttäytyä. Lucifer taas saa meidät innostumaan ja tekemään ja maalaamaan ja olemaan niin, mutta samalla myöskin fundamentaalisia ja semmoisia vähän jäykkiä sitten kuitenkin. Ja siinä välissä olisi hyvä tasapainoilla. Ja siellä on se ihmisen kuva sitten siinä patsaassa siinä välissä, että hän on sitten siinä, että pitää olla semmoinen itsenäinen eurytmia, kun siellä tehdään, niin tämä on I, se on niin kuin ihmisen, se on niin kuin Suomessa, suomen kieli on hyvin sopiva eurytmia. No on englannissakin se on I, mutta Suomessa se on ihminen.
ja Saksassa myöskin. Siellä on kirjakauppaa, ravintoloita, kahviloita, erilaisia työskentelytiloja plus sitten niin kuin tämä Hengenteellisen korkeakoulun toimistoja, hallinnot. Siellä on siellä on sektioita, eli semmoisia osastoja. Siellä on sosiaalitaiteet ja niin kuin semmoinen kenttä. Se on edustettuna lääkäreiden lääketieteellinen kenttä, opettajien tuo education section ja sitten on maatalous ja monenlaista. Eli siellä on hyvin monta semmoista, niin kuin, jotka sitten on levittäytynyt ympäri maailmaa. Että opettajat kokoontuu syksyllä siellä. Siellä on 900 opettajaa eri puolilta Steiner-kouluja niin kuin tulevat. Ja on puhe- ja draamaa, hoitopedagogit, nuorisopäivät on erikseen. Meilläkin oli nuoria sitten paljon, te näette noissa kuvissa, että he saavat myöskin avustusta. Sitten heillä on ovatkin kokoontumisensa siellä sitten. Että ja tulivat sitten sinne lopussa kertomaan eräästä tärkeästä asiasta, joka nyt on meneillään. Eli nyt siellä 2 päivää aikaisemmin lanseerattiin sellainen asia, että nyt EU:ssa parlamentti 6 viikon päästä äänestää semmoisesta säädöksestä, ettei tarvitsisi tuotemerkkeihin laittaa niin kuin mitään tietoja, siis näihin tuoteselosteisiin, mitkä kaupassa myydään. Eli silloin ei tarvitsisi merkitä, että on, koska nyt on keksitty geenimanipulaatiolle uusi, on semmoinen CRISP, eli napataan pieni leikkaus sinne vaan. Ja sitten muut sanoo, tiedämme, että ei se mitään geenimanipulaatiota, se on vain semmoinen pieni leikkaus siellä. Ja sitä ei tarvitse merkitä missään sitten enää. Ja silloin sitten, jos tämä menee läpi, ja siellä on oikeistopuolet sitten saaneet sen, että siellä yritettiin saada semmoinen kompromissi siihen, että se olisi jollakin lailla ollut näkyvissä, niin sekin estettiin. Ja nyt on iso lanseeraus, että kaikki ihmiset levittäisivät tietoja ja kertoisivat eteenpäin myöskin siellä päättäjille, että nyt kuulkaa, te olette suuren virheen tekemässä, jos ei mistään saa selville enää, koska se vaikuttaa koko luomualaan. Siellä ei sitten näy missään enää, että mitä naapuri tai itse tekee tai mistä sä ostat mitäkin, koska niitä ei pakko merkitä. Sitten tulee vähän myöhemmin lisätietoa. Okei. Siellä on ollut erilaisia teemoja. Meillä on aina sellainen vuoden teema. Ja nyt oli sitten tämä, että emme viljele yksin. Ja siellä on aikaisemmin ollut kompostointi, on ollut preparaatit ja se 100 vuoden menneisyys, koska siitä maatalouskurssista, joka tässä on niin kuin suomenkielisenä versiona, viimeinen painos on myytävänä tuolla, jossa on sitten jonkun verran niin kuin ne kurssit, mitä siellä pidettiin, mutta nyt saksaksi ja englanniksikin on sitten paksumpi versio, missä on tämä Rudolf Steiner, joka antoi tämän maanviljelijöiden pyynnöstä, jotka sanoi, että hetkinen, tämä meidän maamme alkaa mennä niin kuin ihan pilalle, että se ei anna mitään satoja enää, että se on ihan hedelmätöntä, että mitä me voimme tehdä. Niin hän lanseerasi aivan uuden tavan tehdä preparaatteja, hoitaa sitä maata, katsoa maisemaa sellaisena. Niin tässä on sitten hänen muistiinpanonsa myöskin. Ja sitten koska hän otti sitten selvää maatalousasioista siellä, hän ei paljon nukkunut ollessaan elossa, koska ihmiset kysyivät sitten häneltä tosi paljon. Muutaman vuoden, siis itse asiassa sen kurssin jälkeen vuoden päästä hän sitten oli siirtynyt henkiseen maailmaan, niin kuin meillä sanotaan. Ja tämä, että emme viljele yksin. Ja siellä tuotiin esille, tutkijat toi esille siellä, että emme tutki yksin. Siellä on pidetty 3 kertaa nyt tutkijoiden tapaaminen, 120 ihmistä kokoontunut Englantiin jonnekin. Ja sitten ne ovat tosissaan tutkineet, että mitä tämä miten tätä uutta tilannetta, miten tätä voisi tutkia, mikä on maan hedelmällisyys. Ja italialaiset kertoo, että miten ne mikrobiomia ovat päässeet uudella tavalla tutkimaan. Niin, että sieltä selviää, että se preparaattien vaikutus on totta. Ja tämä kurkkujuttu. Pysäytän. Miten sitä pysäytettiin? Tökätään tuohon. Ei. Tuo. Nyt se löytyy. Okei.
Eli siellä tanskalaiset sanoivat, että hetkinen, tätä pitäisi nyt vähän tutkia. Jens Otto Andersen oli yliopistossa valmistunut tohtoriväitöksenkin, teki siitä, että siis kasvisten elämänvoimat, että mitä se oikein tarkoittaa. Niin hän otti sitten tutkijakseen kurkkuja, tavanomaisen viljelyn kurkkuja, leikattiin steriilillä leikkurilla tuommoisiin palasiin. Mä otan sen edellisen kuvan, saanko mä sen tästä? Tosta. Ei, nyt se meni alkuun. No voi. No se tulee kohta. Eli tavallisesti leikattiin steriilisti ja pantiin moipussiin tiettyyn semmoiseen 24 astetta, kun se oli se lämpötila, pari viikkoa oli siellä. Sitten luomu kasvatettu kurkku tehtiin samalla tavalla, leikattiin palasiksi, pantiin moipussiin ja samalla lailla käsiteltiin. Ja sitten myöskin biodynaamisesti kasvatettu kurkku. No, tavanomainen kurkku muuttui ihan mädäksi siinä 2 viikossa. Ihan mätä. Luomukurkku, siinä oli semmoisia keltaisia läikkiä tällä tavalla. Ja biodynaamisesti kasvatettu kurkku kasvoi yhteen. Ja nyt sitten ne rupesi tutkimaan, kohta näkyy siellä, kunhan sinne päästään taas uudestaan. Niin nyt sitten, okei, se kasvoi yhteen, siinä on elinvoimia, ne ei ole niin kuin hävinnyt siitä kasvamisprosessista, vaan se leikkaaminen ei hävitä eikä tuhoa, niillä on joku yhteys sillä, kokonaisuus sillä kasvilla. Ja sitten myöhemmin, kun me huomenna puhutaan luonnonhengistä, niin ne on siinä ollut apuna. Siinä ne elämänvoimat voi niin kuin virrata. Niin sitten hän rupesi mittaamaan, niin kuin siinä, minkä mä pysäytin sen kuvan, niin hän rupesi mittaamaan, että okei, kuinka vahvoja ne on ne elämänvoimat, kuinka vahvoja. Että pantiin se kurkku päästä kiinni ja sitten sinne pantiin painoja sinne toiseen päähän. Milloin menee poikki, kuinka kauan kestää. Kun sitten pitää aina mennä syvemmälle. Sen takia mä rakastan antroposofiaa ja on ollut jo kauan tässä liikkeessä. Mutta sitä ennen kuin mä tutustuin vuonna 2009 menin Tampereella seminaariin, niin se oli, että vau, tämä on niinku semmoinen, että voi tutkia aina vaan pitemmälle ja pitemmälle. Ja ei niinku tuomita toisten tutkimuksia. Tavallinen tiede ja tavallinen vaanomaisuus, ei sitä kannata tuomita. Mitä siitä tulee hyötyä? Vaasassa, kun mä oon ollut Steiner-kouluopettaja Vaasassa, niin siellä yksi toimitusjohtaja sanoi paikallislehdessä, että paheksuminen on ihan turhaa, että siitä ei synny mitään uutta, se ei rakenna mitään. Niin meidän pitää aina vaan, kun tämä on joku kerrottu, niin sitten mennään eteenpäin ja näin poispäin. Mutta siellä myöskin oli semmoinen lämmin, hyvä tunnelma, että kerro. Onko mahdollista laittaa kiertää se kirja? No tämä ei ole väikkäri, mutta tämä on englantilainen. On. Vitality from soil to stomach. Ja täällä tulee kohta muutakin kiertävää. Jos te haluatte tätä katsella, tätä maatalouskurssia, se on englanniksi ja suomeksi on hyllyssä, mutta en tiedä. Te sitten ette kuuntele mua. Hyvä. Mutta naiset osaa tehdä tuplaten asioita ja miehillä on vähän tämmöinen yksi linja. Sen nyt sanon, että me puhutaan niin kuin ihmisistä, olemuksista niin kuin eri lailla ehkä kuin tavalliset ihmiset. Me sanotaan, että ihmisellä on eri olemuspuolia ja sitten meillä on, sanon nyt näin lyhyesti, naisilla ja miehillä ne on eri tasossa, eri lailla. Tämmöinen ulospäin suuntautuva ja sisäänpäin suuntautuva. Että me ollaan ulospäin suuntautuvia fyysisesti. Ja se sanottaisiin tuolla, jos se olisi se aiheena. Jos se olisi lääkärillä aiheena, niin sanoisi sen. Ja naiset on sisäänpäin suuntautuneena fyysisesti. Me ollaan semmoisella elämäntasolla, eteerisestä puhutaan. Me ollaan siellä niin kuin sisäänpäin, me aikuiset miehetkin. Ja sen takia me ollaan vähän herkkiä. Sitten meillä on vaikea, jos meille sanotaan pahasti. Sitten pitää kestää vähän aikaa. Niin sitten tehdään B-asento. Me tehtiin tuolla eurytmiaa. Siellä oli niinku uutta semmoista, että okei, että siellä on eurytmiaa, että okei, otetaan taivaalta voimia ja sitten tehdään B. Monta kertaa, me kaikki seistiin siellä. Siellä oli yksi eurytmi edestä. Sitten me tehtiin toisen kerran. Otettiin näin. No sitten tehtiin vähän liikaa. Se piti tuntea se.
Että mitä se on sitten, kun se on liikaa. Niin sitten se huomaa se ero. Ja sitten tehtiin tämmöistä. Itse asiassa me tehtiin näitä, on M. Että mä niin kuin menen ulkomaailmaan ja tulen taas takaisin. Tuo sieltä, mikä on. Meillä on tänään huomenna eurytmia. Niin saattaa olla, että me tehdään tätä tai sitten se on tämmöistä. Mä maistelen teitä. Ja te maistelette mua. Niin se, että eurytmiassa on tuotu nämä eleet semmoisena, että me ollaan niin kuin tässä läsnä. Eikä se ole vaan semmoista tämmöistä. Nyt on vähän niin kuin taitsilta, mitä taas se on semmoista. Joo. Eri sanoja. On siis samantyyppistä. Joo. Eli nyt kakkonen. Mennään kuulkaa mulla. On joku pieni semmoinen aamuherättely. Aamuherättely. Joo. Me tehtiin laulussa, kun meillä oli sitten siellä niin kuin aamuryhmät ja siellä oli erilaisia teemoja, missä kukakin meni. Niitä oli 26 erilaista teemaa, mihin mentiin. Tuolla näkyy sitten ne taulut jossakin välissä, että kuinka monta ryhmää sä sitten siellä sun nimessä oli ja sä menit sinne ja keskityt yhteen asiaan johonkin. Ja sitten oli iltapäiväryhmä, mihin mä olin sitten taiteellisena. Siellä oli muitakin taiteita iltapäivällä, niin oli laulua. Ja sitten mua oli pyydetty tuomaan sinne suomalainen laulu, kun mä olin edellisenä vuonna kanssa. Ja mä lähetin sille 4 laulua, se valitsi tämän laulun. Ajassa kuin kukka kaunis suloinen vihreällä nurmella. Kuin kukka kaunis suloinen vihreällä nurmella. Ja sitten ne oppijainen, moni tuli sanoa, ihana laulu. Ja mä käänsin sen niille, mitä se tarkoittaa. Joo. Ja elikkä ne haasteet, jotka kohtaamme tänä päivänä yksittäisinä viljelijöinä, ne vaikuttaa niin kuin ylitse pääsemättömiltä. Sekä pienessä että suuressa mittakaavassa. Ja on helppo menettää niin kuin usko. Ja semmoinen keskittyminen. Ja se, kun aina tulee sekä sosiopoliittiset että taloudelliset tilanteet ja kaikki tämmöiset. Ja sekä biodynaamisilla luomutilalla, kaikilla tiloilla, maatilalla varsin, koska me ollaan niin kuin eilen, sä sanoit eilen, että me ollaan luonnon ja niin kuin aikaisemmin puhuttiin kuluttajien välissä, niin yksi uusi sana on käyttäjien välissä. Että ei ne mitään kuluta, ne vaan käyttää. Että ne on semmoisia, itse asiassa sitten kun mennään biodynaamiseen ravintoon, niin se on vaan se voima, joka meille tulee täältä sitten. Ja sitten sitä voimaa on aina erilaista, riippuen ruuasta. Mutta ne tilanteet on hauraita, me olemme hauraita kaikki. Ja kun me tiedetään, että ei oikein yksin voi ratkaista aina näitä, niin siksi me tullaan tänne. Me etsitään semmoisia paikkoja, ja siellä on paikkoja, missä ihmiset kokoontuu, että löytyisi semmoista yhteistyötä ja siitä semmoista niin kuin yhteistyövoimaa. Ja se, että maahan on yhteys, ja sen, että maan elimistöä tutkitaan nyt biomeja enemmän. Tutkitaan koko ajan, että mitä täällä muutakin on kuin näkyvät asiat. Ja se auttaa meitä sitten. Ja se maiseman tärkeys, kun mä sitten lopulta myöhemmin menen Englannissa, Emerson College on sellainen, niin kuin Ruskin Mill on sellainen valtava iso säätiö, jolla on kehitysvammaisten paikkoja ympäri Englantia ja Skotlantia. Ja siellä on tutkimuspaikkoja, siellä on kouluja kehitysvammaisille lapsille ja muita. Hän puhuu siellä, kertoo, että miten tämä Agnus, se on joku irlantilainen, Agnus, jos suomalainen sanoisi, Agnus Gordon, niin hän oli siellä sanonut, että pitää tarjota ja kehittää niitä paikkoja. Heillä on nyt sellainen Genius Lodge-menetelmä, että siellä monella eri tavalla tutkitaan, ihan tutkimalla niiden työntekijöiden kanssa, että mitä siellä paikalla on, mistä saadaan se voima ja se kehitys, koska siellä hyvin monet paikat, niin kuin tämmöiset hoitolaitokset ja koulut, ne niin kuin
menetti suosionsa, lapsia ei tullut tarpeeksi, nuoria ei tullut tarpeeksi ja sitten tuli koronat ja muut kaikki, että se alkoi niin kuin tämä Emerson College itse, se lakkautettiin joku se koulutus välillä. Mutta sitten he löysi sen tavan, että silti siellä jotakin on. Siellä vähän vaihdettiin omistuksia, talojen omistuksia, myytiin 1 eurolla joku vanha talo jollekin säätiölle, joka oli siinä rinnalla tukemassa, ja ettei se menisi konkurssissa pois. Ja sitten he menivät sinne ja tutkivat sitä uudelleen, ja nyt hän on saanut nostettua kuinka monta paikkaa sen oman semmoisen tutkimus- ja avunantosopimuksen kautta. Ja siellä on tiedemiesprofessorit kertonut siellä. Tämä oli muuten aika alussa. Siellä on ne kurkut. No niin, meni jo. Sä kuulit. Niin mä kerroin. Niin se Agnus sitten sanoi, että ne lapset pannaan tavallisissa paikoissa tekemään jotakin ihan muuta. Mutta siellä oli eläimiä sitten heidän paikoissaan. Ja kun sinne tuotiin eläimiä, lapset, sellaiset vaikeat nuoret, jotka oli väkivaltaisia hoitajille, ne sai hoitaa niitä eläimiä. Ja niiden se ihan käyttäytyminen muuttui. Se professori tutki ne. Se on 40-60% väheni aggressiivisuus, koska niillä oli joku tehtävä. Ja sitten se kysyi sieltä joltakin nuorelta tytöltä, että minkä takia se käy täällä. Mä tuun ruokkimaan eläimiä. Vaikka se oli koulu samalla. Että he suuntautui siihen kaikkeen, mikä niin kuin on virtaavaa, mikä on uutta, mikä kasvaa, ja he antoi myöskin kasveista pitivät huolta, niin silloin heille tulee ihan täyden, se aggressiivisuus lähtee. Ja se oli niin kuin vakuuttanut muitakin sitten. Täällä on tämmöinen kirja, voin panna kiertämään, Biodynamics in Practice. Mä ostin 200 eurolla kirjoja sieltä. Oli mulla matkalaukku mukana. Ja siihen meni eläkerahat. Ei se mitään, koska kerran vuodessa siellä käydään. Voinut pingoonkin laittaa, ehkä parempi. Mitä? Voinut pingoonkin laittaa. Pingoa, niin. Ja pantaan toista kautta kiertämään. Onko tätä myynnissä täällä? Siitä on 1 kappale nyt vaan, mutta onko meidän verkkokaupassa? Ei. Se on se englanninkielinen. Mulla on niitä toinenkin jossakin, mutta niitä saadaan sieltä Anders Otto. Hän on käynyt Suomessa pitämässä ensimmäisen biodynaamisen mehiläiskurssin. Piti täällä silloin aikanaan. Ja tämänkin mä paan kiertämään, koska tää on sitten, näitä jaettiin vain 100 kappaletta siellä. Ja siellä toden totta tutkitaan se, ensin mennään niin kuin maan syvyyksiin, että mitä siellä maaperässä on. Sitten kaivoi yli metrin kuopan siellä Emerson Collegeissa esimerkiksi, että mitä se maa on. Sitten tutkitaan se maisema, sitten tutkitaan ne kasvit ja sitten se rakennukset ja ihmiset ja se historia. Että saadaan sieltä menneisyydestä semmoinen varmuus ja siitä ympäristöstä semmoinen varmuus, että mitä tämä on. Ja sitten samalla ne luonnonhenget, kun niissä on semmoinen voima ja siinä henkisessä maailmassa, että sitten se alkaa syntyä semmoisia uusia ajatuksia. Niin kuin jollakin täällä tuli liiketaloussuunnitelma, muistaakseni eilen. Niin, että se tulee niin kuin siitä, että yhtäkkiä vaan. Niin ne löysi uuden. Tämä on sitten Baselista. Siellä on semmoinen juhla, laskiaisjuhla, ja siellä on hurjat nuket esillä ja muuta. Me saatiin sitten semmoinen kierros siellä vanhassa Baselissa, kun meidän ystävämme Baselin Arlesheimista on tulossa mahdollisesti Suomeen. Haluaisi oppia suomen kielen ja kierrätti meitä on Rekolan tilalla ollut käymässä. Niin ne kuvat on myöskin siinä. Kukas haluaa tätä katsoa? No niin, laitetaan näitä kiertää. Joo, tutkikaa niitä. No sitten on sellainen kirja, kun siellä on joskus ollut, että mitä on metallit, mikä on metallien salaisuudet. Niin siitä on tehty kauheasti kirja ja mä oon tätä tutkinut paljon. Sitten on se, että mitä Steiner on. Siellä on myynnissä, kuten näette, kirjoja vaikka kuinka paljon. Ja sitten siellä on kirjakauppa. Sitten, että mitä Rudolf Steiner on vastannut työläisten kysymyksiin, jotka rakensi näitä Göteanomi-taloja. Niin siellä hän sanoo niin kuin ajattelusta ihan sellaisia uusia ajatuksia, jotka ei ole ehkä teille tuttuja. Että itse asiassa meidän aivomme, niiden on pakko niiden solujen olla melkein kuolleita päivällä, että me voitaisiin vastaanottaa ajatuksia. Yöllä ne vähän liikkuu, mutta kun on niin tiiviisti siellä, ne ei paljon pysty liikkumaan, mutta ne on silloin eläviä. Ja silloin me ollaan tiedottomia. Jos meidän aivot niin kuin
oikeasti eläisi nyt, niin me oltaisiin tiedottomia, me taju menisi. Niiden pitää olla niin kuin tuo ihan toinen, että ne, niin kuin, koska me onhan semmoisia tilanteita, että kahdella puolella maapalloa niin kuin yhtäkkiä sama idea tulee ja sitten yritetään tekemään samaa tuotetta. Ne ajatukset on semmoisia universaalisia, me vastaanotetaan niitä, enkä tämä minunkaan puhe. En mä ole tätä ajatellut aikaisemmin näin, mutta mä vaan puhun niin kuin jostain virrasta teille nyt ja myöskin te kutsutte sen olemassa olevaksi teidän oman läsnäolonne kanssa. Mä vaan näitä lisää kiertämään, saatte te niitä tutkia, kyllä mä sen verran. Mut on jäänyt metallien salaisuudesta, niin mikä sulla on jäänyt sellainen päällimmäiseksi siitä, muutamalla sanalla? No se on se, että tuo kirja niin kuin kertoo metalleista sekä sen, niin kuin, mitä ne on niin kuin, ihan kemiallisesti, fyysisesti, kaiken näin, mutta myöskin ne luonteet, semmoiset, niin kuin, missä on lämpöluonne, missä on valoluonne, mitä voi käyttää lääkkeenä mihinkäkin ja missä se on liikaa, missä se on myrkkynä. Että se tuo semmoisen niin kuin laajan kuvan siitä kustakin metallista. Sitten se vähän se viittaa, että onko se mistä planeetasta kotoisin, koska sitten näissä ajatuksissa, että ne on jokainen niin kuin rauta on Marsin planeetta ja sitten itse asiassa tuolla on yksi kuva, just jossakin uutisissa oli, että Marsin meteoriittia tutkitaan. Marsista tullut meteoriitti, että miten siellä on. Mutta sitten meillä, niin kun Marsi on semmoinen sotainen jumala ja muuta, mua tosi paljon helpotti, kun mä kuulin, että kun meidän nämä paikalliset jumalamme on täältä niin kun lähteneet sitten jo kauemmas, että me ollaan täällä vähän siirtymässä korkeammille tasoille ilman niiden jumalien semmoista niin kuin säätämistä. Niin yksi tämmöinen korkeasti valaistunut herra kuin Buddha on mennyt rauhoittamaan sinne Marsiin sitä sotaisuutta, ettei me niin kauheasti oltaisi niin kuin toistemme. Että meillä olisi semmoinen niin kuin rauhan, joku sanoi täällä eilen, kun hän tuli, että hän tykkäsi tulla tänne, koska täällä on semmoinen rauhallinen tunnelma, semmoinen ihmisten välittäminen, keskinäinen tunnelma. Että hän on ollut jossakin kokouksissa ja muusta, niin se on niin levotonta. Ja se on sitten toisaalta meidän se Buddha-olemuksemme. Meillä on jokaisessa vähän sitä, ja sitten meillä on jokaisessa vähän muutakin. Mutta se on, että tuollakin sen aistii noissa paikoissa. Sen takia ihmisiä sitten alkaa tulla. Metalleista, kun siis homeopatiahan käyttää Niin. just metalleja niitä eri vaikutuksiin. Niin No siinä on se sitten se, että antroposofinen lääketiede käyttää vähän alempia potensseja. Homeopatia käyttää korkeita potensseja, jossa ei ole enää mitään niin kuin olemassa olevaa ainetta. Sitähän tiedemiehet tai nykyiset lääkärit, tavanomaiset, niin sanoo, että ei se mitään vaikuta, kun siinä ei ole mitään ainetta. Mutta se on pikkusen liian voimakas vaikutus antroposofilääkäreiden mielestä joissakin kohti. Että D6 riittää, että ei D30, koska se on niin henkinen sitten se D30. Niin se saattaa olla, että sen takia homeopatia ja antroposofia ei ihan sama asia, vaikka käytetään samaa. jotain siis metalleista. Niin. Ja mä huomenna, kun mä kerron siitä kirjasta, Aari Tuurisenin kirjasta, hän kertoo homeopatiasta ja kuinka se syntyi. Että kuinka se Hahnemann sitten nahkaraamatulla läiski sitä lääkettä, että sen pitää saada se tärähdys, että se siirtyy se aineen semmoinen voimavaikutus siihen kun sitä ei enää juuri ole. Että se on niin kuin tärkeä juttu, mutta että okei, voi kuulkaa. Mä pulputan vaan, mutta tarvitseeko mun katsoa kelloa vai katsoako joku muu? Hyvä. Noniin. Ueli sanoi siinä aamulla, kun se alkoi, että emme viljele yksin, vaikka joskus olemme yksin pellolla. Ja semmoinen yhteisön rakentaminen, Eduardo on sitten Meksikosta tullut siihen hänen rinnalleen, kun aikaisemmin on Jean-Michel Florin, joka on taas mennyt Ranskaan auttamaan. Kun Ranskassa on valtavat syytökset biodynaamista viljelyä ja antroposofia kohtaan, aivan järkyttävät. Meillä oli kuorossa yksi ranskalainen lääkäri, niin sen siellä välillä piti hoitaa oikeustieasioita, vaikka se oli 70. Ja siellä on muutenkin, niin Florin on sitten mennyt auttamaan sinne, ja sitten meillä on nyt Eduardo, joka on sitten vähän erilainen kaveri. Sanoi, että ei ole helppoa romanssin jälkeen niin kuin yhteisössä, kun ihmiset tulee sinne, ja sitten on ensin kuherruskuukausi. Ja sen jälkeen sitten ei olekaan helppoa, mutta et sä voi potkia pois ketään. Sun pitää
mennään ylitse. Se pitää niin kuin nousta korkeammalle ja katsoa sitä tilannetta, kun ei me olla hyviä. Mä olin Steinerkoulussa Vaasassa ja sitten mä vähän hämmennyin siellä, kun ihmiset aina kuvittelevat, että ne on hyviä. Ja mua kiusattiin, opettajat kiusasivat mua siellä ja jotkut. Sitten että haloo, pitää munkin tunnistaa se, että toisaalta siinä saattoi olla jotakin minussakin vikaa, mutta ei se voi olla niin kuin pelkästään niin, että on hyvä ihminen aina. Koska Steiner on sanonut, että kaikki hyvä, mikä on niin kuin kuvitella, että on hyvää, niin se pitää muuttua, sen pitää kehittyä, muuten se rupeaa haisemaan. Ei se ole enää. Kaikki muut. Hän on sanonut, että antroposofia muutaman 100 vuoden päästä, niin sitä ei enää ole, koska sen nimi on joku toinen. Ja meidän pitää etsiä uusia väyliä ja sitä tuolla niin kuin haistella ja kuunnella. Hän sanoi sillä alussa, kun se musiikki soi, Ueli sanoi, että pitää olla isot korvat ja meidän pitää kuunnella koko maailmaa. Ja itse asiassa meidän kuunteluelin on aika paljon tämä selkä, joka on samalla luottamuksen elin. Kun mä olin seminaarissa Tampereella, niin kongi soi siellä ympäri. Me istuttiin ja sitten se soi siellä ympäri. Ja tuolla on sama juttu, että sinne tullaan, siellä keskustellaan, jutellaan ja kaikki niin kuin, imee sellaisia vaikutelmia. Osa tulee korvien kautta, mutta osa tulee sen selän kautta, koska sitten sä huomaat, että sun on helppo hengittää siellä. Ja joskus, vaikka on vanhoja juttuja taustalla paljon, niin sitten saattaa vähitellen löytyä joku semmoinen idea. Nostettiin yksi kaveri ylös, joka oli keksinyt tämän, hollantilainen viljelijä, 2 vuotta sitten, että tämä teema, emme viljele yksin, niin hänet nostettiin siellä seisomaan. Ja No, sitten siellä esitteli semmoinen Montanasta, semmoinen nainen, joka nimi oli Anna, ja sitten Uellissa oli Anna from Montana, jolla oli sitten miehensä kanssa ostanut, siellä on tosi kuiva. Aivan semmoista valtavaa aroa vaan, ja se oli aivan hedelmätöntä maata, mitä ne osti 500 hehtaaria aluksi. Ja eivät ne ole viljelijöitä ollenkaan, ne oli akateemisesti koulutettuja. Mutta kun se Ueli kysyi, että miksi te olette täällä, siellä, niin kuin siellä Montanassa? No siksi, kun se maa on siellä. Ne niin kuin koki semmoisen sydämen palo, että heidän täytyy päästä niin kuin auttamaan sitä maata, että ei sitä kukaan muu auttanut, kun siellä oli valtavat tehoviljelykset siellä edessä ympärillä. Ja sitten ne keksivät, no mitä ne voisi tehdä? No ne tehki semmoisia luontokaistoja sitten, valtavaa, varmaan kilometri melkein, ei se sanonut pituutta, mutta pitkä kuin mikä. Semmoinen kuvissa näytti niin kuin puolet tästä, ihan vaan kukkia kasvoi. Ja niitä oli sitten aina vähän väliin siellä pelloilla. Se puimurin kita oli tämän näköinen, tuosta tonne, minkä ne oli ostanut siellä. Että ne oli niin hurjat koneet siellä ja ne niin kuin sanoi, että pitää olla. Ja ne luontokaistot, ensin sinne tuli kukkia, erilaisia kukkia, sitten tuli hyönteisiä, perhosia, sitten tuli lintuja, sitten tuli kettuja, sitten tuli kaikenlaista ja kauriita tuli ja sitten se alkoi kukoistaa. Ja ne toi semmoista eloa niille ja ne sanoi, että se on aina, sitten ne osti lisää maata. Sitten muistaakseni 8000 hehtaaria on heillä nyt. Ja ihmisiä on paljon, siellä on leipomoa, siellä on kauppaa, siellä on vaikka mitä toimintaa, koska sitten ihmiset kertyy semmoiseen paikkoihin, missä niin kuin välitetään jostakin, missä välität sekä ihmisistä että sitten eläimistä. Kohtelet niitä niin kuin kunnioituksilla ja sitten myöskin kasveista ja sitten sitä maasta. Koska maa sitten, DOC-kokeet, jotka kertoo, taas on kurkut siellä. Johannes, kurkut. Siellä DOC-kokeita on tehty 40 vuotta. Ja siellä viljellään, Fibel on semmoinen tutkimuslaitos, jota Sveitsissä, jotka on 40 vuotta niin kuin tavanomainen viljely, luomuviljely, ilman karjalantaa Karjalannan kanssa ja sitten on biodynamiviljely, kompostoitu ja ei-kompostoitu ja tämmöistä. Niin sieltä sitten, vaikka ne kuinka, ne oli niin kuin rehellisiä, ne halusivat, että nyt pitää olla, niin kuin se, että mitä tapahtuu missäkin maassa. Siellä vesi lainehti siellä tavanomaisella viljelyllä. Ja heidän luomumaillaan ja biodynamisilla mailla vesi upposi nätisti sateelta sinne sisälle. Ja sitten siellä niin kuin huomattiin, että se mikrobiomi ja ne humusseksi kutsuvat sitä, humustutkimus oli se, niin se oli ainut paikka, missä humus niin kuin lisääntyi, oli biodynaminen viljely. Luomuviljelyssä luomuviljelyssä pysyt samana, tavallisessa viljelyssä väheni ja se kuorettu se.
Ja sitten sama on Englannissa, Intiassa, missä on ihan hurjasti tullut niin sanottua biodynaamista viljelyä, sinne pyrkimystä. Kun siellä sitten vihreän vallankumouksen jälkeen, tämä oli edellisenä vuonna sitä edellisenä vuonna maatalouspäivillä, kertoi yksi, että siellä ihmiset tekee itsemurhia, kun ne syö sitä samaa myrkkyä, mitä niille jaetaan niin kasveille. Ne on aivan epätoivoisia, koska maa ei ime vettä, se huilaa vesi pitkin, se on ihan kuorettunut. Ja sitten kun ne kävi kompostikurssilla, kun siellä oli sitten muutama viljelijä sitten käynyt kompostikurssia, toisen sitten omaan kyläänsä. Ja sitten kun se valmistuu 3 kuukaudessa se komposti siellä, meillä kestää puoli vuotta tai vuosi. Se oli niin nopeata sillä se elämä. Niin sitten se laittoi maata ja se maata alkoi imeä vettä, se rupesi tervehtyä. Niin hänen ympärillä oli koko kylä, 300 ihmistä. Ja sitten seuraavaksi oli jo 1000 ihmistä. Sitten se levisi se asia. Nyt siellä on 60 000 biodynaamista viljelijää. Oli 2 vuotta sitten. Kuinka biodynaamista, mutta ainakin se yritys. Ja sitten siellä oli esimerkiksi Sikkimin valtio, oletteko sen lukenut, 3 viikkoa sitten oli uutisissa, valtio on julistautunut luomuosavaltioksi Intiassa. Kaikki viljely pitää olla luomua. Ja sitten siellä etelässä oli, viime vuonna puhuttiin yksi viljelijä Intiasta. Siellä on aina tämmöisiä Afrikka, Intia, Meksiko, kaikkialta tulee väkeä kertomaan. Niin sitten se sanoi, että heidän tehtävänä on kertoa tästä asiasta 1,2 miljoonalle pienviljelijälle siitä naapurista. Siinä on niin toiset mittakaavat. Ja sitten siellä oli Namibiasta, kun se kertoi sieltä Kanadan rajalta, sieltä Montanasta, niin Namibiassa oli ihan aavikkoa, jossa sitten 135 millilitraa helmikuun ja maaliskuun välissä, eikä muuten. Ja siellä oli 100 ihmistä töissä, ja ne sai sen kasvamaan kuitenkin. Ne laittoi sinne semmoisia kasveja, jotka on syväjuurisia, ja siellä oli monenlaista. Siellä on myöskin aamupiirit, ja kaikki kertoo, että heillä on se sosiaalinen yhteys on aina tärkeä. Tässä on Ueli Hurter, kertoo siitä, että mitenkä keskinäiseen asiaan tulee voimia, ja sitten kun sä oot keskittynyt johonkin ja oot siinä läsnä, niin sitten sä lähdet puhumaan. Mä tulin sieltä tänne puhumaan. Mä oon niin kuin nyt se nuoli, joka lähtee näin. Ja siellä kerrotaan näistä asioista sitten ihan, koska nämä on tärkeitä, että ihmiset tekee ja puhuu. Eikä me siellä on ihmiset, kattokaa, jokaisella on semmoinen kiinnostunut katse, että mitä nyt. Ja tuossa kerrotaan, mitä nyt. Ja nämä on erilaisia, eri kielillä siellä on. Tässä on se kahvila, missä siellä sitten ihmiset juttelee, mutta sitten tuossa on suomalainen Ari Helsteen Vesilahdelta. Ja siellä on sitä paneelia. Joo. Ja sitten... No nyt tämä kanadalainen, ne olikin keksinyt semmoisen, että kun te tunnette CSA, Community Supported Agriculture, niin okei, pitää olla sitä kehittää eteenpäin. Pitää olla CSSA, Community Supported Steward Agriculture. Eli sitten sitä ajatusta viedään eteenpäin, että ei ole vain niin kuin, että sä haet satokassin sieltä. Se jaetaan myöskin sitä tietoa. Minusta steward tarkoittaa stuartia. Eikö? Sä oot ollut Englannissa. Steward. Steward. Mikä se oli? CSSA. Supported Steward Agriculture. Joo. Niin se stuartti tarkoittaa sitä, että sä levität sitä tietoa ja sä kerrot sitä eteenpäin. Se ei ole vaan, että nämä 200 asiakasta hakee sen satokassin, niin kuin meillä Suomessakin vielä on. Onhan meillä kurssejakin. Olli Repo on Helsingissä nyt pitänyt semmoista viljelyskoulua, tai järjestänyt sitä. Okei, se oli se. Mitäs täällä? Niin, sitten oli se Namibia. Siellä on 8 kieltä samassa paikassa 100 ihmisen. Jokainen hallitsee 3 kieltä. Ja siellä on se apartheid on tosi syvällä. Että ne ihmiset voitteko te kuvitella? Siellä on ollut kolonialismia 100 vuotta. Se on ihan. Ja sitten siellä ajatellaan, että se kieli onkin silta. Se ei ole muuri. Meidän pitää opetella täällä ruotsinkielisten kanssa. Ja kun det talar också svenska och du börjar förstå mig, för jag är så livlig med det här pratande. Är det? Kaikki rupeaa nauraa.
Ja se tarkoittaa sitä, että näin tehdään, että pitää olla niin kuin semmoinen hyväksyvä ymmärrys. Jos en just ihan ymmärrä, niin on semmoinen silta olemassa, puhutaan arkkienkeleistä, kun jos kieltä kääntää, niin sä meet ylös sen kielen oman logiksen kanssa, arkkienkelin kanssa. Sitten sä laskeudut sen toisen kielen kanssa, se tulee sinuun sitten arkkienkkelinä. Ja sitten sä rupeat niin kuin kääntää sitä toista kieltä. Mä oon kääntänyt puhetta suoraan. Se meitä on auttaa nämä henkiset hierarkiat. Kaikki se tässä, kun ne on tässä näkymättömässä läsnä. All right, mennään eteenpäin. Siellä oli semmoisia, näitä aamupiirejä on viisaudesta vapauteen yhteisössä. Talouden uudelleenajattelu. Ei kun ne olikin näitä luentoja, yes. Ja sitten oli organisaatioiden uudistaminen, vapaan tahdon yhteys. Että mitä se vapaa tahto oikein on, Ueli Hurter siitä puhuu. Ja nämä on olemassa luentoina sitten niin kuin striimattuna ja ne on nauhoitettuna semmoinen Kötjanum TV. Sä voit siihen linkata, se ei maksa paljon. Ja sitten sä näet nämä kaikki luennot, mitä tuolla on nyt puhuttu. Mutta et niitä työryhmiä. Iltajuhla meillä oli siellä perjantaina. Onko mulla Kötjanum TV. Joo. Iltajuhla oli sitten perjantaina siellä, niin siellä oli ranskalainen bändi soittamassa, ranskalaisia piiritansseja. Ja te näitte jossakin kohtaa se oli siinä talossa, kaikki tanssi, kuulkaa, melkein kaikki, ei ihan. Mutta sitten osa istui ja aivan hiessä oltiin, kuulkaa. Ja siellä puhuttiin niistä tutkimuksista, näissä iltaesitelmissä ja päiväesitelmissä. Puhuttiin rohkeudesta niissä ja eurytmia-esitys oli semmoinen hieno. Siinä oli semmoinen, ensimmäistä kertaa semmoinen eurytmia, kun tehän tiedätte, onko vähän yhtään aavistusta eurytmiasta? Ei. Okei, sitä tehdään joko musiikin yhteydessä, tämä on esimerkiksi kvintti ja tämä on oktaavi ja tämä on septimi, kun pitää tehdä käsillä näin, koska septimi on vähän semmoinen riitasointu, niin sitä tehdään näin ja sitten on eri nämä säveltaso, nämä korkeudet on näin ja sitten on A on näin. I, O. Ja siellä oli semmoista eurytmiä, missä oli ensimmäistä kertaa yksi mies vaan seisoi. Ja ne mainosti sitä, tämä on hiljaisuuden eurytmia. Ja se oli, kuulkaa, vaikuttava. Ne muut liikkui siellä takana, tai musiikin. Se oli semmoista uutta jotain kriikiä ja Pärtti, mitä siellä olikaan. Ja ne muut liikkui sitä kohti aina välillä ja nekin näin. Sitten se taas meni toiseen paikkaan. Sitten siinä oli toinen pitkä mies, joka sitten vieressä liikkui, mutta se vaan kääntyi näin katsomaan sitä ja meni takaisin. Ja se oli niin lempeätä ja semmoista, että ihan uutta. Niin kuin ne aina, meidän pitää saada semmoista uutta tunnelmaa elämään. Silloin se kiinnostaa, mikä tämä on. Joo. No nyt mulla on, kuulkaa, 26 sivua näitä. Ja mä oon myös kympissä vasta. No mä vähän puhun muutakin. Okei. Niin. Mä kerron kohta uudesta teemasta, niin se on juttu, mikä on tärkeä. Jos sä käyt sen uuden teeman, kun 10 minuuttia, mikä ensi vuoden. Mutta tuliko mitään ajatuksia sen aasinsiltana meidän iltapäivän teemaan, joka on tämä suoramyynti? Esimerkiksi se paneeli siitä Rethinking Economic Value, niin tavallaan puhuttu mitään sellaista uutta oivallusta siellä? No siellä kerrottiin heidän kokemuksistaan. Hollannissa on Odin-niminen, mä en tiedä onko se säätiö vai osakeyhtiö, jompikumpi, joilla on 20, siis suora myyntiä osittain, tai kumppanuusviljely. Niin se on tukku, iso tukku, joka omistaa, joka on 23 000 ihmistä on sen jäseniä. Ja sitten siellä on monta kauppaa, siellä on monta maatilaa. Nyt kun sillä on rahaa, kun niitä kaupoista on tullut vähän voittoa, joka käytetään siihen, että ostetaan maatilaa ja annetaan se nuorille viljelijöille, kun ei siellä muuten ole, eikä täällä ole mahdollista ostaa viljelijämaata. Samaten Ranskassa on Terre de Lion, joka ostaa esimerkiksi Marseillen Steiner-koulun lähelle maatilan, jotta lapset ja nuoret voisivat käydä siellä vierailulla hoitamassa niitä eläimiä ja lehmiä ja tutkimassa. Ja siellä on sitten koulutuksia, he perustaa ja heillä on oma tuo maatalouskoulu myöskin sillä Odinin.
järjestämään. Että kyllä siellä niin kuin, ja sitten siellä Meksikossa 53 000 ihmistä, kun siellä on niin paljon semmoisia pieniä kyliä, ne on ihan täynnä. Siellä on hirveät sodat ja riidat ja näin. Nämä pienet kylät, naiset, suurin osa naisia siellä, niin ne liittyy yhteen ja ne tekee semmoista kyläkauppaa ja muuta kaikkea. Ja ne yrittää saada sitä maata niin kuin hedelmälliseksi, koska se ei mikään näistä suurfirmoista siihen kannusta, koska ne haluaisi, että olisi GMO ja olisi sellaiset siemenet, että aina pitää ostaa. Ne ei oma siemen, ei siellä idä. Ja siemenistä puheen ollen, onko teille tuttu Bingenheimer? Tässä kerrotaan, tännekin mä olin alleviivannut. Kattokaa näitä, koska ne haluaa, että siemen on semmoinen niin kuin laaja, että se kestää tämmöiset niin kuin säämuutokset ja muut. Että se on laaja perimä. Se on, niin kuin, ja se on avopölytteinen, niin se on semmoinen, että sitä voidaan niin kuin käyttää uusissakin tilanteissa. Ja sitten ne tutkii sitä ja sitten ne myy sitä niin kuin tänne asti. Aika monet niitä tilaa. Okei, se oli se Meksiko. Siis sä halusit suoramyyntiin. Kun siellä oli sitten niitä esimerkkejä, kyllä, mutta kun ne vaan vilahti, että siellä tehdään sitä. Siellä tehdään samaa, mitä meillä tehdään, ja eikä ole helppoa, koska monissa maissa on Demeter-tuotteiden. Saksassa, tanskalaiset on ihan, silloin Tanskassa Demeter-viljelijät on lähtenyt veksi yhdistyksestä, koska kauppa Saksaan ei onnistu enää. Demeterin kulutus, tai siis kiinnostus Demeteristä on laskenut aikanaan. Ja nyt sitten nyt tehdään sen eteen töitä. Miten se saadaan nousee? No, siemenyhteisöjä rakennetaan. Että nyt on Suomessakin paljon semmoisia, permakulttuurissa kokoontuu siemenporukat ja sitten täällä on myöskin ryhmiä, jotka että nyt pitää siemenissä huolta kantaa, koska ei voi jättää sitä tälle isolle puolelle. No, elementtiolennoista ja niistä me puhutaan huomenna. Siellä oli näitä ryhmiä sitten paljon. Yhteisöllisyys, yhteistyö luonnon elementtien kanssa. Ja puhutaan preparaateista. Onko ne teille yhtään tuttuja, mitä on preparaatit? Tarvitseeko niistä kertoa? Sä kerrot niistä sitten. Älä kerro nyt, kun mun aika menee. Ja mä kerron niistä. Hyvä. Yes. Sitten siellä oli sitten oli näitä iltapäiväryhmiä, jossa iltapäiväryhmiä. Ei, kun aamupäiväryhmiä, työryhmiä, missä niitä oli myös eri aiheista. Oli yhdessä tulevaisuuteen itselle rakennettu yhteisö. Oli saksan ja ranskankielinen. Yhteisön tulisi nykymaailmassa ottaa huomioon yksilö ja vapautettu ihminen. Nykyään yksilö voi toimia ja sitoutua yhteisen hyvään, jolloin hänellä on potentiaalia muuttaa maailmaa. Mitä tarkoittaa yhteistyö, tehdä yhteistyö muiden kanssa? Ja sitä sitten pohdittiin yhdessä ryhmässä. Meidän ryhmässä oli sellainen raskas kokemus jollakin maanviljelijällä. Hän oli saanut sydänkohtauksen. Hänellä oli yhden säätiön omistama tai 120 hehtaaria tilaa, missä oli ollut 17 ihmistä ja eri suuntaan jokainen. Hän sanoi, että hän oli ainut, joka biodynamista kantoi ja hän sai sydänkohtauksia. Ja sitten hän potki muut pihalle sieltä ja sitten rupesi kehittämään semmoista keskustelua jonkun terapeutin kanssa, joka siellä asuu, ja sitten siellä oli semmoinen tukiryhmä, ja sinne tuli paljon apulaisia ja muuta, mutta kun hän kertoi ensinnäkin melkein tunnin sitä, ja sitten hän seuraavana päivänä palasi puoli tuntia kertomaan sitä samaa asiaa uudestaan, ja sitten mä että haloo, tehtiin me pikkusen jotakin muuta välillä. Mutta sitten, että eikö me tultu, se nimi on, että harjoitellaan näitä kriisihallintajuttuja ja semmoisia, että me tehdään siellä jotakin. Sitten näytti ensinnäkin aamupiiriin, mutta sekin ensimmäisenä. Mutta sitten jälkeen oli sitä monologia. Mä keskeytin sen, että anteeksi, minä tulin tänne kun tekemään harjoituksia ja kaikki jäykistyi. Ja sitten muutama tykkäsi, kun siellä oli nuoria, jotka ei voinut sanoa, mutta ne meinasi nukahtaa siellä. Niin, ne meinasi nukahtaa. Ja sitten toiset tykkäsi, kun mä keskeytin, ja toiset oli ja ne vetäjät oli järkyttyneitä. Mutta sitten seuraavana päivänä sitten taas palaa. Siellä oli aina semmoinen kierros, että miltä tuntuu se aamupiiri. Ja sitten se, miltä se tuntuu kertomuksen jälkeen, kysyttiin, että miltä se tuntuu tämä kierros.
Ja se oli niillä hyviä juttuja, mutta kun se monologi sitten peitti sen aina, niin sitten seuraavana päivänä keskustelin siitä, että kun mä tein näin järkyttävän teon, niin ne sanoo siitä, että mä tapoin sen. Sitten mä sanoin, että mulla oli diili sun kanssa, sen, joka puhui sitä monologia. Ja kaikki rupesi nauraa. Sitten se sanoi sen vieressä oleva psykologi, että ei ollut sulle. Mä että yöllä oli. Että yön kanssa. Kato, siellä voi vitsailla, että on niinku, me ollaan kaikki yhteydessä henkisessä maailmassa yöllä. Niin sitten taas naurettiin. Ja sitten piti niinku rikkoa se tunnelma. Ja sitten kaikki lopulta sanoi, että ihan hyvä juttu oli, kiva oli. Ja sitten kun mä olin lopettanut sen jaarittelun, ei se ollut jäärittely, totta kai hänelle tärkeä, mutta silloin sitten 2 Camp Hill-tyyppiä Englannista rupesi kertoa, mitä he tekevät niin kuin tilanteessa ja kysyi. Heillä oli sitten heillä oli hyvät se permakulttuurista saadut kysymykset. Missä se on? Missä se on? Siellä kysytään, että mikä tilanne on, mikä on. Ei, kun ne oli niin hyviä. Kohta ne tulee, kun sä annat sieltä eetteristä. Joo. Se, että, ja viimeisiä oli se, että niin kun, no jotenkin, että missä mennään. Ja sitten, että mikä sun pitkän ajan niin kun, tuntuma on, mitkä pitkän niin kun, suunnitelma. Ja sitten oli se, että mitkä on ensiaskeleet siitä kohti sitä pitkän ajan ajatusta. Ehkä me kiitotaan Penttiä. Mä luulen, että Pentti kiittäisi vaikka koko viikoksi.